Sydämellinen kiitos, että oot tullut mun kirjan julkkareihin. Perfektionismiin taipuvaiselle ihmiselle ei ole helppoa kirjoittaa kirjaa, josta tietää etukäteen, että se on tärkein kirja, tärkein teksti, minkä mä tuun koskaan kirjoittamaan. Se on tärkein hengen tuote, jonka mä tulen koskaan tekemään. Ja ilman kustantajan deadlineja olisin varmaan vieläkin sitä tekemässä. Kysykää vaikka vaimolta. Mä voin kertoa kuitenkin teille yhden asian. Mä keskiviikkoiltana ajoin pyörällä tonne Hietsuun ja aloin kuuntelemaan tätä Arttu Kurttilan lukemaa äänikirjaa. Ja sain kuunneltua sen matkan aikana ensimmäisen luvun, sen luvun, jossa Hugo kuolee ja jota aloitin kirjoittaa heti pian Hugon kuoleman jälkeen. Ja jota itse asiassa säädettiin ja hinkattiin vielä ihan loppumetreillä kustannustoimittaja Anmari Huhtasen kanssa vielä muutama kuukausi sitten. Kaikki on kertonut jotka on kerennyt lukea kirjan tai ainakin aloittanut sen, on kertonut itkeneensä vuolaasti siinä ensimmäisen luvun aikana. Mutta tiedättekö, siinä pyörän selässä, kun mä kuuntelin sitä Arttu Kurttilan tulkintaa, niin mä nauroin, koska mä olin vaan niin tyytyväinen, miltä se kuulostaa. Ja kun mä pääsin sinne Hietsuun, mun oli pakko laittaa Anmarille ääniviesti, että tiedätkö, tää on aivan täydellinen. Mä tiesin, että Arttu Kurttila, jota mä itse toivoin äänikirjan lukijaksi, vetäisi sen hyvin, mutta se oli vielä parempi kuin mä osasin odottaa. Ja mä olin siihen aivan äärimmäisen tyytyväinen. Ihan niin kuin olisi kuunnellut ihan oikeata taidolla tehtyä romaania. Mä oon kiitollinen myös sitä mediahuomiosta, minkä tämä kirja ja Hugon tarina on saanut. Tässä kirjan esilehdellä mä lainaan C.S. Lewisin teosta Muistiinpanoja surun ajalta, jonka Lewis kirjoitti pian vaimonsa Helenin kuoleman jälkeen. Ja siinä kirjassa Lewis sanoo, että muistiinpanot ovat koskeneet minua, Hoota ja Jumalaa. Ja myös mun kirjassa niinhän lisää vielä, että tässä järjestyksessä minua, Hoota ja Jumalaa. Ja tämä sama järjestys on mun kirjassa. Tämä kirja kertoo ennen kaikkea minusta. Tämä on Hugon elämänkerta ja kuolemakerta, mutta se on kaikkein eniten yhden lyhyen erityisvanhemmuuden, minun erityisvanhemmuuden filosofinen elämäkerta. Mä oon avoin ihminen, niin kuin monet teistä ystävistä, jotka olette tänään tulleet tänne, niin hyvin tiedätte. Mutta tässä kirjassa mä pyrin niin rehellisesti kuvaamaan tuntojani ja ajatuksiani, että minuakin alkoi vähän jännittää, että mitä ihmiset ajattelee. Ja kun kirjoittaa kirjaa, niin se nyt on aika tärkeää, mitä ihmiset sitä ajattelee. Ja myöskään niin kuin kaikenlainen julkinen itsensä paljastelu ei ole aina viisasta, ja jotenkin sitä tasapainoakin siinä sitten hain. Mutta tämä kirja kertoo tietysti myös meidän esikoispajasta Hugosta ja hänen sairaudestaan, hänen lyhyestä elämästään ja Jumalastakin ja myös mun omasta isästä Leevistä ja myös isäni isästä eli Hugo Ukista ja muistakin perheenjäsenistä. Ja loppua kohden tästä prosessista tulikin hyvin semmoinen yhteisöllinen prosessi, kun perheen WhatsApp-ryhmässä muisteltiin, että mitä oli milloinkin tapahtunut. Ja itse huomasin, että monet muistikuvani monista hetkistä olivat hyvin virheellisiä. Ja anoppini Pirjo Ojaniemi, joka tuolla kuvailee, niin oli ehkä se kaikkein innokkain oikomaan minua ja kertomaan, miten ne asiat oikeasti meni. Nyt tulee ihan anteeksiantamaton klisee. Tämä kertoo siis kaikista meidän läheisistä, mutta jollain tavalla se kertoo ehkä myös meistä kaikista ihmisistä. Siis siinä mielessä, että me kaikki kysytään näitä kysymyksiä jossain vaiheessa elämäämme, etenkin jos me harkitaan vanhemmuutta, jos me saadaan lapsia, meistä tulee vanhempia, niin nämä on aika universaaleja kysymyksiä, mitä mä käsittelen. Ja sitten ne vastaukset, mitä mä ehkä annan niihin kysymyksiin, niin onko ne nyt sitten hyviä vai ei, niin sen päätätte te. Mutta pidemmittä puheitta annan, mun ei pitänyt sanoa tota sanaa, se on niin klisee sekin, mutta Otavan tietokirjojen kustannuspäällikkö Mari Mikkola, ole hyvä. Kiitos Lari. Oikein hyvää iltaa teille kaikille ja tervetuloa minun ja kustantaja Otavan puolesta juhlistamaan tätä Larin kirjan ilmestymistä. Minä olen tosiaan Mari Mikkola tuolta Otavan tietokirjoista. Ja minulla oli tosiaan ilo sitten saada olla saattamassa tätä kirjaprojektia alkuun. Ja se taisi olla
vuosi 2023 alkuvuonna, kun vietettiin Larin ystävien Ville on ainakin täällä, onko Paavo? Niin Villen ja Paavon tietokirjan julkistamisjuhlaa vietettiin, niin Lari oli siellä vieraana. Mä kävin muuten justiin Otavalle ja mä silleen niin kuin vähän miettelijänä katsoin sinne tietokirja top 10 seinälle, että olisiko se mun jo siellä sensuroitu. Se siellä oli se kavereitten kirja, mutta ei vielä mun kirja kuitenkaan. No odota vielä vähän aikaa, niin eiköhän sekin sinne saada. Niin tosiaan näissä julkistusjuhlissa sitten Lari tuli mulle juttelemaan ja kertoi, että hän on kirjoittamassa kirjaa pojastaan Huukosta, tämän lyhyestä elämästä ja kuolemasta. Ja mä totesin sitten siihen, että kuulostaa tosi kiinnostavalta, että lähetä tekstiä sitten kun susta tuntuu, että olet siinä vaiheessa, että haluat ja voit sitä jollekin näyttää, niin laita tekstiä tulemaan. No siinä meni sitten jokin aika, vierähti, taisi olla sitten loppuvuosi, niin sitten sitä käsikirjoitusta tuli. Sitä tuli aika paljon, ei tullut ihan kokonaan, mutta tuli kuitenkin sen verran paljon, että mä olin siitäkin iloisesti yllättynyt. Ja mä aloin sitä sitten lukemaan. Ihan siitä alusta ensimmäistä lukua, joka oli aivan sama kuin, tai siis ei sama, tuo sama luku, se on tietysti, sitä on muokattu jonkin verran, mutta sama luku oli siinä alussa silloinkin. Ja minulle tietysti kävi juuri noin, kun Lari sanoi, oli sitten ehkä niitä ensimmäisiä, että mä luin sen ja sitten mä itkin. Ja sitten mä ajattelin, että onpa tosi vaikuttava kirja. No sitten mä luin sitä vähän vielä lisää ja sitten mä ajattelin, että tämä käsikirjoitus on itse asiassa aika ainutlaatuinen, että kirjoja lapsen kuolemasta, niitä on ilmestynyt aika paljonkin, mutta ei juurikaan sellaisia, että jossa kirjan kirjoittajalla on paitsi omakohtainen kokemus, mutta myös osaa käsitellä niitä vaikeita asioita, aiheita, kärsimystä, surua, kuolemaa, myös niin kuin yleisellä tasolla ja erityisesti filosofisella tasolla. Ja onneksi sitten Otavassa oltiin minun kanssa samaa mieltä ja saatiin sitten tämä tärkeä kirja tehdä. Ja mä oon ihan varma siitä, että semmoinen ihminen, jolla on surua tai pelkää kuolemaa tai kuolema ahdistaa, niin tämän sun kirjan luettuaan siitä saa niin paljon ajatuksia ja niin paljon erilaisia langanpäitä ja pohdintoja itselleen, että sen jälkeen se suru, se ei tunnu niin raskaalta, eikä se kuolema tunnu niin pahalta. Et onneksi olkoon Lari tästä kirjasta. Ja mä jätin tähän loppuun vielä semmoisen iloisen uutisen, että mä sain tässä pari tuntia sitten semmoisen sähköpostin, jossa kerrottiin, että sun kirjasta tulee jo toinen painos. Tämä on vasta ilmestynyt ja nyt tulee jo toinen painos. Paljon onnea. Kiitos Mari. Tuossa kirjassa on paljon laulujen sanoja ja mä mietin, että olisi ehkä kiva jotain esittää täällä, mutta sitten mä mietin, että nyt et rupea säätämään. Että sulla on niin paljon kaikkea tekemistä tässä, nyt et rupea säätämään. Mutta sitten mä mietin, mä illalla kirjoittelin jotain, eikä kun Huukon yksi hoitajista Niina, joka on täällä tänään, niin sanoi, että kai sitten jotain huomenna laulat. Ja no Niina pyysi, niin ei sinne voi sitten kieltäytyä ja niin säädetään nyt, säädetään. Tämä laulu, minkä esitän, on kirjan ensimmäisestä luvusta ja se oli tosiaan kappale, minkä mä lauloin noin puolet Huukon elämästä 2019 pitkän sairaalajakson aikana. Opettelin se ukulelella ja sitten tein omat suomenkieliset sanat tähän. Tämmöiseen, niin kun harjoittelee ukulelen soittamista, niin tämä on niin ensimmäisiä, mitä kannattaa harjoitella, tämä biisi Stand By Me. Ja tein sitten, kun halusin suomea laulaa pojalleni, niin oman tekstin tähän, ja tämä löytyy tosiaan siitä ensimmäisestä luvusta. Ja tämä on nyt tämmöinen, niin kuin mä laulasin tuutulaulua. No ei selitellä. Mutta tosiaan lauloin tämän Huukolle joka ilta melkein, ja sitten myöskin kun pitelin poikani 8 kiloista kehoa käsivarsillani ja painoin hänen
pehmeä poskensa partasta poskeeni vasta ja kerrankin hän antoi tehdä sen rimpuilimatta 3-vuotiaan Tarmolla, niin siinäkin hetkessä tämä aika spontaanisti sitten tuli tää laulu. Nyt kun yö tullut on ja pimeää on ja kuun valo on ainoa valo mun. Hei mä en itke en, joo en. Pelkää en niin kauan, kun sä oot vierelläin. Hei Hugo, poika, oo vierelläin. Oo, vierelläin. Niin kauan, kun sä oot vierelläin. Jos taivas niskaan nyt putoais tai kaikki vuoret mereen vajoais. Hei mä en, joka en, joo en, itke en, niin kauan kun sä oot vierelläin. Hei Hugo, poika, oo vierelläin, oo, vierelläin, niin kauan kun sä oot vierelläin. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, du. Du, du, du. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, du. Oh, vierelläin. Oh, vierelläin. Niin kauan kun sä oot vierelläin. Johanna Lehesvuori. Unohdin laittaa tuossa diasoon pyörimään, mikä oli tarkoitus näyttää laulun taustalla, mutta näytetään se nyt. Se saattaa ehkä häiritä jonkun keskittymästä meidän keskusteluun, mutta jos näin käy, niin se ei haittaa. Tässä mun vieressä istuu hyvä ystäväni, uskonnonfilosofian dosentti Aku Visala. Aku esiintyy myös tuossa kirjassa ja se on aika helppo pongata missä siellä, mutta Aku on ollut tärkeä ihminen
mun elämässä, meidän elämässä ja Huukon elämässä. Ja en ole kovin paljon jutellut kellekään niin kuin NS-ammattiauttajalle, mutta mä oon paljon jutellut Akun kanssa. Akun kanssa me ollaan käyty ahkerasti Mäkelänrinteellä uimassa ja siellä niin kuin vanhat maratat konsanaa joskus vierekkäin vedetty kuntoimareiden altaalla silleen, että kukaan ei päässyt ohitse. Ja puhuttu elämästä ja kuolemasta ja ne on ollut mulle hirveän tärkeitä keskusteluita. Ja Aku myöskin sitten puhui Huukon siunaustilaisuudessa ja siitä voitte lukea enemmän sitten kirjasta. Mutta meidän nyt tarkoitus Akun kanssa pikkusen keskustella tämän kirjan näistä niin kuin syvällisemmistä teemoista ja niin sulla oli jotain kysymyksiäkin valmisteltuna. Mun nimeni on tosiaan Aku Visala. Tervetuloa munkin puolesta tänne Larin kirjan julkaisutilaisuuteen. On hyvin omituinen kokemus nähdä itsensä ikään kuin hahmona jonkun toisen tarinassa. Sitä on tottunut ajattelemaan omaa itseensä ikään kuin oman tarinansa päähenkilönä, mutta sitten kun näkee itsensä ikään kuin toisen silmin, että on ollut mukana tällaisessa tarinassa, jota tämä kirjakin kuvaa, niin mulle kaikkein päällimmäisenä siitä on jäänyt suuri kiitollisuus, että on ollut niin hieno asia olla tässä mukana kaikilla tasoilla. Ja joskus tuntuu, että se olisi pitänyt tehdä paljon paremmin, mutta sen kanssa pitää nyt elää, että se meni näin. Niin kuin Lari tuossa sanoi, niin tässä kirjassa on aika paljon saunoihin liittyviä asioita. Monet tällaiset keskeiset keskustelut käydään saunassa. Ja me Larin kanssa keskusteltiin paljon saunassa näistä asioista. Ja nyt mä voinkin kutsua teidät tällaiseen saunakeskusteluun. Te voitte kuvitella, että me ollaan saunassa, älkää ihan niin kuin kaikkia niitä yksityiskohtia kuvitelko, mutta me käydään nyt vähän sellaista keskustelua, kun me voitaisiin saunassa käydä näistä teemoista. Ja ensimmäisenä mä haluaisin kysyä sellaista yksinkertaista seikkaa, että tämän kirjan nimi on Poikani, elä vielä ensi talvi, lyhyen elämän filosofia. Miksi tämän nimi on filosofia? Miksi tässä lukee filosofia tässä otsikossa? No, lyhyt vastaus on, että siinä käsitellään monia filosofisia ja teologisia kysymyksiä. Perinteisestihän näitä kahta ei ole tavattu erottaa toisistaan niin tiukasti, mutta siitä syystä ja toi lyhyen elämän filosofia tulee tietysti siitä, että kun Huukon elämä oli lyhyt, niin kirjan keskeinen kysymys on se, että mikä arvo, mikä merkitys on näin lyhyellä elämällä. Me ajatellaan, että hyvä elämä on semmoinen, missä eletään vanhaksi ja siinä toteutuu tiettyjä asioita. On ihmissuhteita ja me opiskellaan ja me niin kuin hankitaan tietoa. Voisi niin kuin jakaa niin kuin vanhat 3 tämmöistä antiikin transsendentaalia on siis totuus, hyvyys ja kauneus. Niin me ajatellaan, että hyvä elämä on semmoista, missä on totuutta, siitä, että me opiskellaan, etsitään tietoa, meidän ymmärrys maailmasta kasvaa, meidän ymmärrys itsestämme kasvaa. Ja sitten niin kuin hyvyys, voitaisiin ajatella, että se on tämmöistä niin kuin moraalista hyvyyttä. Me tehdään asioita, jotka on moraalisesti hyviä, me autetaan toisia, me perheessä niin kuin eletään yhteistä elämää ja ystävien kanssa ja tuetaan toisia, me autetaan toisia eteenpäin. Sitten kauneus on tietysti voi olla musiikin kuuntelua, sen tekemistä ja maalaustaidetta, ihan mitä tahansa nyt menee tämmöisen niin kuin, nautittavan piiriin. No Huukon elämässä ei ollut hirveästi tämmöisiä asioita, se päättyi aika lyhyen. Toki oli niin kuin jotain, että hän kuunteli vaikka musiikkia tosi paljon, mutta voisi ajatella, että oliko tämä nyt elämisen arvoinen elämä. Että olisiko ollut parempi ehkä, että Huuko ei olisi koskaan syntynyt, koska me kaikki voidaan kuvitella niin vaikeasti sairas lapsi, että me ajatellaan, että sillä olisi ollut parempi, että se ei olisi koskaan syntynyt. Tai se lapsi, joka syntyy niin rankkoihin olosuhteisiin, niihin maailmantilanteisiin, mitä nytkin paljon täällä maailmassa on, vaikkapa Jemenissä, joka tahtoo jäädä muiden uutisoinnin alle, se kauhean nälänhätä siellä. Joskus me nähdään sellaista kärsimystä, että ajatellaan, että olisi paljon parempi, kun tuo lapsi ei olisi koskaan tullut eloon. Mutta miten Huukon kohdalla? Tätä mä kysyn tässä kirjassa. Miten tuo kysymys sitten oikein esitetään, että
Miten sä muotoilisit sen kysymyksen, että mitkä on ne tekijät, mitä meidän pitää sitten arvioida, kun me ajatellaan sitä erityisesti Huukon elämää ja me etsitään sieltä niitä arvokkaita piirteitä? Niin se kysymys on yksinkertaisimmillaan varmaan se, että mikä tekee elämästä elämisen arvoista. Ja tässä nyt muutama eri teoria, mä käsittelen niistä kahta tuossa kirjassa, ja ensimmäinen on tämmöinen niin kuin hedonismi, joka esittää näin, että elämän hyvyys mitataan sillä lailla, kuinka paljon siinä on, niin mikä yhteenlaskettu mielihyvien ja kärsimysten summa on. Eli kuinka paljon mielihyvää, kuinka paljon kärsimystä sun elämässä on. Ja tämä voi tarkoittaa myöskin tämmöisiä korkeampia mielihyviä, ja nyt pelkästään semmoista niin kuin jotain seksuaalista nautintoa tai ruoasta saatavaa nautintoa, vaan myös semmoista fiilistä, mikä mulla oli pyörän selässä ajaessa, niin kun mä kuuntelin oman kirjani äänikirjaa ensimmäisen kerran. Se on semmoisia mielihyviä. No tämä on tämä hedonistinen teoria. No tästä näkökulmasta itse asiassa Huukon elämä oli aika hyvä. Mä laskin, että noin 7% elämästään hän oli sairaalassa, ja jos lisätään siihen kotona sairastaminen, ehkä 15% hän oli niin kuin sairasti yleensä. Niin sä oikeasti laskit noita? Mä laskin suurin piirtein, joo. Teitkö Excel-taulukon? En tehnyt Excel-taulukon, koska mä en osannut käyttää Excel-taulukkoa No niin. siihen asti, kun mä aloitin tämän mun kirjamyynnin, ja niin vaimoni on edelleen sitä mieltä, että mun ei pitäisi koskeakaan Excel-taulukoihin, koska hän käyttää niitä ammatikseen, mutta niin mä laskin tämän, mutta tosiaan siis Huukohan oli sitten 85% elämästään täysin terve. Ja niin kuin näistäkin kuvista voitte nähdä, niin hänen elämänsä oli todella hyvää. Hänen elämässä oli hirveästi hyvää. Ja totta kai meidän mahtavat perheet kontribuoivat siihen oleellisesti, minkälaista hänen elämänsä oli. Ja mulla on ollut tapana sanoa, ja mä sanon vielä kerran, että jokainen ihminen, jonka Huuko koskaan kohtasi, rakasti häntä. Ja kuinka moni meistä voi sanoa itsestään samaa. Et siihen lyhyen elämään kuuluu myös se, että Huuko jäi paitsi monesta ikävästä asiasta, teiniangstista, koulukiusaamisesta, oman paikkansa etsimisestä aikuisuuden kynnyksellä, sydänsuruista, ilmastoahdistuksesta, työttömyydestä. On paljon ikäviä asioita maailmassa, joista hän jäi paitsi. Ja kuitenkin me ajatellaan lapsuutta monesti semmoisena ihmisen parhaimpana aikana. Niin se, että se elämä päättyy siihen lapsuuteen, niin ei se välttämättä aina ole niin kamala. Se on tragedia, koska mä ajattelen, että se ihmisen kuuluisi kuitenkin kasvaa. Jokaisen ihmisen kuuluisi kasvaa aikuiseksi. Se on tavallaan se ihmisyyteen laitettu juttu. Me ei turhaan arvosteta sitä kehitystä, jota me nähdään nyt vaikka meidän 2-vuotias elopoika, joka juoksee. Se on mahtavaa nähdä se kehitys, se on aidosti arvostettavaa. Mutta silti se, että joku ei kehity kovin pitkälle ja kuolee nuorena, niin se elämä voi silti olla hyvä. No ajatellaan vielä tätä elämän pituutta. Sehän on aika tavallista, niin kuin sanoit, että mä ajattelen, että jotenkin että elämän pituus tai mitta on sinänsä arvokas juttu. Mutta miksi meidän pitäisi ajatella sillä lailla? Koska tämähän on aika moderni idea. Antiikissakin aika monet ajatteli, että ei välttämättä elämän pituus on niin kuin kauhean tärkeä asia, vaan että mitä siellä elämässä tapahtuu, ja voi olla lyhyt elämä, jossa tulee yksi todella arvokas asia, ja sitten se tekee siitä koko jutusta paljon arvokkaampaa kuin se, että sä elät 80 vuotta ja sitten siinä ei ole mitään arvoa. Niin just näin, että ei se pituus sinänsä vaan sen elämän sisältö. Että tämä nyt on kuitenkin tämmöinen niin kuin inhimillinen näkökulma, että 80 vuotta on se niin kuin hyvä, tai 90, mikä se nyt nykyään onkaan, on se hyvän mittainen elämä. Et jättiläs Kilpikolla Jonathan, kun hänen nimensä on, niin on 1800-luvulla joskus syntynyt ja vieläkin jalka nousee, niin kuin kirjoitan kirjassani. Ja sitten taas jotenkin koirien näkökulmasta me ollaan niin kuin kuolemattomia jumalia me ihmiset. Että tämä on niin kuin vähän tämmöinen inhimillinen näkökulma, että ei se pituus ole kaikki kaikessa. Onko sulla jotain muuta vielä, mitä sä haluaisit sanoa tähän niin kuin elämän merkitykseen ja arvoon liittyen? Onko jotain sellaista yleisempää, mikä tiivistyi sulle tässä kirjassa tai nyt tämän prosessin seurauksena, että esimerkiksi rupesitko ajattelemaan omaa elämääsi tai muiden elämää ja niiden arvoa jotenkin eri tavalla? Joo, mä tutustuin aika paljon, mähän luin aika paljon kirjallisuutta kirjaa varten ja tähän elämän merkityskirjallisuuteenkin tutustuin, ja se oli silleen hyödyllistä, että mä rupesin oikeasti miettimään myös omaa elämäni, että mihin mä laitan aikaa, niin elänkö hyvää elämää. Tässä elämän merkityskirjallisuudessa tämä tosin yleensä on kirjoitettu niin kuin aikuisille. Juuri niin kuin, tai siinä puhutaan niin kuin aikuisista, kognitiivisesti ja fyysisesti kypsistä ihmisistä.
että minkälaista elämää meidän pitäisi elää. Mutta siinä jätetään niin kuin lapset, etenkin pikkulapset ja sitten vammaiset ihmiset hyvin niin kuin pienelle huomiolle. Että mitä se heidän elämän merkityksensä on, jos he nyt ei vaikka pysty tietynlaiseen moraaliseen ponnisteluun tai eivät pysty niin kuin hirveästi löytämään ymmärrystä maailmasta tai matkustelemaan kauniisiin maihin, hankkimaan tämmöisiä kokemuksia. Mitä se heidän elämänsä merkitys on ja tarkoitus. No, yksi semmoinen elementti sitten, minkä mä otan tuossa kirjassa esiin, on se, että sillä onko olemassa Jumalaa ja kuoleman jälkeistä elämää. No tällä on aika iso merkitys, tärkeys, nyt merkitys toistuu niin usein, tällä on aika iso merkitys sen kannalta, että niin kuin, onko tämmöinen lyhytkin elämä sitten merkityksellinen, koska voidaan ajatella osittain niinkin, että merkitys on jotain, se on tietynlainen lahja myöskin, mikä meille niin kuin lahjoitetaan, että meidän elämä on niin kuin osa jotain suurempaa tarinaa. Ja se kysymys siitä, että onko tämmöistä tarinaa nyt oikeasti olemassa, niin siitä riippuu tosi paljon myöskin se meidän niin kuin elämän merkityksen syvyys. Että elämällä voi toki olla merkitystä, vaikkei Jumalaa olekaan, mutta se niin kuin filosofit on aika samaa mieltä siitä, että se syvyys niin kuin vaihtelee siinä aika paljon. Ja totta kai myöskin se, että jos on olemassa sellainen asia kuin kuoleman jälkeinen elämä, jossa ihmiset voivat vielä kohdata toisensa ja minäkin saan vielä poikani syliini, niin silloin se lyhytkin elämä, se tuo niin kuin takautuvasti siihen valtavan paljon merkitystä. Ja totta kai tekee hirveän merkitykselliseksi jokaiset pienet asiat meidän elämässä ja mitä me valitaan meidän ajallemme tehdä. Toinen juttu, mistä mä halusin kysyä ja puhua tässä yhdessä, on tunteet ja mitä sä kuvaat ja sanot tunteista. Ja on aika tavallista, että kirjoissa, jotka kertoo surusta ja menetyksestä, niissä puhutaan aika paljon tunteista, mutta niissä on yleensä aika paljon vesivärejä ja pastelleja ja sellaisia mietelauseita. Ja mä muistan joskus sanoneeni, mahtaa olla varmaan näissä saunakeskusteluissa, kun sä rupesit kirjoittamaan tätä kirjaa, että älä kirjoita sit Lari sellaista kirjaa, missä on mietelauseita ja pastellivärejä. Tämä ei varmaan ollut sun pelkokaan, että näin käy. No, ei se ollut semmoinen niin kuin pääsääntöinen huolenaihe, se ei ollut, mutta mä kuitenkin ajattelin, että mä haluan sanoa sen ääneen, että ja ei ole siis mitään mulle henkilökohtaisesti vastaan sellaisia kirjoja, missä on pastelleja. On sulla vähän. No joo, totta. Vähän on jotain vastaan. Niillä on oma käyttönsä ja omat lukijansa, mutta mä halusin silloin kai kommunikoida sitä, että olisi hienoa lukea semmoinen kirja, missä tunteista puhutaan suoraan ja rehellisesti. Ja sä kirjoitat tässä, se jäi mulle mieleen aika vahvasti, kun sä kirjoitat tunteista, ja sitten siinä on semmoinen luku, jonka nimi on Voiko tähän kuolla? Voiko tähän tunteeseen kuolla? Joka viittaa tietysti varsin tuttuun Paavo Väyrysen sitaattiin koskien suomalaista perustunnetta, eli vitutusta. Ja sä kirjoitat, että se päällimmäinen tunne oli niin kuin vitutus enemmän kuin suru. Joo, se oli siis niin kuin mä kirjoitan, se oli mun vahvin ja useimmin toistuva tunne. Ja se ei ollut niin kuin silloin Huukon eläessä etenkin. Se ei ollut siis mitään tämmöistä vihaksi naamioitunutta surua tai katkeruutta, vaan se oli niin kuin sitä itseään. Ja se tuli siis ei mistään syvällisistä syistä, vaan ihan siitä arjen säädöstä, siitä, että poika oksentelee jatkuvasti ja on niin kuin haasteita ja asiat on vaikeita ja ei pysty kontrolloimaan sitä arkea. Se niin kuin hajottaa päätä ja mä luulen, että aika monen vanhemman kokemus, että ei tarvitse niin kuin olla erityislapsi, että niin kuin joskus vähän vituttaa se vanhemmuus. Tällä tavalla mä haluan ehkä vähän kertoa siitäkin, että tämä mun tunne-elämä nyt ei ole ollut mitenkään niin kuin erityisen hyveellistä ja korkealentoista niin kuin siinä, että se on ollut todella arkista. Niin, ja sitten, no mä jätän tämän tähän, voidaan jatkaa tästä. Toinen tunne, mistä sä kirjoitat tässä, on suru. Ja yksi keskeinen teema, mikä tästä kirjasta löytyy ainakin mun mielestä, on se, että sä koet, että sä et ole ikään kuin, sä oot joutunut duunaamaan sitä surua, että se suru ei ole tullut niin kuin itsestään. Mitä tämä oikein tarkoittaa? Mitä sä niin kuin tarkoitat tällä? Mä muistan Sivari-aikana kauan sitten, kun katsoin Schindlerin listan
itsekseni. Ja siinä loppukohtauksessa on se, tai siinä kun tekstit rullaa, niin siinä Schindlerin pelastamien juutalaisten jälkeläiset tuo kiviä Schindlerin haualle. Ja sitten siinä soitetaan taustalla sitä John Williamsin mestarillista viulumelodiaa. Ja se on tosi koskettava kohtaus. Ja mulle tuli silloin sellainen pieni Sitten mä olin, että no eikö nyt yhtään enempää niin kuin irtoa, että olin omassa huoneessani yksin siellä sivarikämpässä ja olisin hyvin voinut itkeä, mutta en niin kuin saanut puristettua enempää. Ja tämä niin kuin mun tiettyjen tunteiden pinnallisuus, jotkut tunteet on mulla vahvoja, mutta tiettyjen tunteiden pinnallisuus, ja kuitenkin surun pinnallisuus on mua häirinnyt. Ja etenkin mä jopa pelkäsin vähän, että itkenkö mä edes sinä päivänä, kun Hugo kuolee. No sinä päivänä niitä kyyneleitä ei tarvinnut paljon pidätellä, mutta mä oon surkea surja ja mä lähdin miettimään, kun mä tajusin, että mä oon hyvin toimintakykyinen aika pian sen kuoleman jälkeenkin. Mulla oli väitöskirja valmis ja mä tajusin, että mä voisin nyt jatkaa keskittymistä johonkin niin kuin toiseen kirjaprojektiin, mikä mulla oli siinä niin kuin tulilla. Mutta mä tiesin, että se olisi ollut jotenkin väärin. Se olisi ollut jotenkin väärin ohittaa se Hugon elämä ja kuolema sillä tavalla ja keskittyä johonkin muuhun. Ja mä tiesin, että mun täytyy antaa aikaa, mun täytyy antaa huomiota ja prosessoida, käydä läpi tätä Hugon elämää ja kuolemaa. Koska se on oikein, niin mulla on oikeastaan niin kuin velvollisuus tehdä sitä. Ja tämä velvollisuusaspekti juuri tässä surussa on semmoinen, mitä mä oon paljon miettinyt. Ja siitä prosessista sitten tämä möhkäle syntyi. Tässä on aika kiinnostava huomio ja semmoinen laajempi kysymys nyt siitä, että meillä on tapana käsitellä etenkin negatiivisia tunteita, mutta myös positiivisia tunteita ikään kuin psykologisesta tai sanotaanko terapeuttisesta näkökulmasta. Me kysytään sellaisia kysymyksiä kuin, että onko tämä tervettä suremista tai onko tämä epätervettä suremista, onko tämä tervettä vihaa vai epätervettä vihaa. Mutta nämä kysymykset siitä, että onko joku terve tai epäterve, niin ei ole nyt ihan se, mistä sä tässä puhut, vaan sä puhut nyt vähän toisesta asiasta. Sä puhut sellaisesta asiasta, että tunteet on myös moraalisia kysymyksiä. Ja tunteisiin liittyy ja tunteen kaltaisiin asenteisiin, koko tähän affektiivisten asenteiden perheeseen, joka kuuluu siis mieliala ja monet muut asiat kuin pelkästään tunteet, niin niihin liittyy myös moraalinen puoli. Ja se moraalinen puoli on kysymys siitä, että milloin on sopivaa tuntea tiettyjä tunteita, milloin on asiaan kuuluvaa tuntea tiettyjä tunteita, ja milloin hyvä ihminen tuntee tiettyjä tunteita ja milloin paha ihminen tuntee tiettyjä tunteita. Eli meillä on tällaisia moraalisia odotuksia, jotka koskee näitä. Että jos isä ei itke poikansa hautajaisissa, niin mä ajattelen, että siinä on jotain vikaa. Tai jos ihminen itkee aivan älyttömästi sellaisen ihmisen hautajaisissa, jota se ei ole koskaan tavannut, johon siihen ei ole mitään suhdetta, niin mä ajattelen, että tässä on nyt joku ongelma, ei pelkästään patologia, vaan tässä on nyt joku moraalinen ongelma. Eli tunteet on samaan aikaan niin kuin moraalisia kysymyksiä. Joo, kun me ajatellaan, minkälainen on hyvä ihminen, niin kyllä me ajatellaan, että se ihminen reagoi tietyllä tunteilla tietyissä tilanteissa. Ajatelkaapa, kun Sanna Marin meni Ukrainaan käymään ja oli ne lehtikuvat siitä, kun hän oli hyvin apealla naamalla, niin jos hän olisi siinä niin kuin ollut hirveän pirteänä nahkatakissaan, ja niin siitä olisi tullut niin kuin aikamoinen kivitystuomio. Ja siis me ihan niin kuin aiheellisestikin odotetaan ihmisiltä tiettyjä tunteita tietyissä tilanteissa. Ja tosiaan monesti me psykologisoidaan surukin silleen, että tärkeää olisi jotenkin niin kuin käsitellä se asia ja päästä sitä yli ja päästä niin kuin toimintakykyisyyteen kiinni. Mutta niin kuin sanoit, nämä on myös moraalisia kysymyksiä ja mua kiinnosti se, että mikä on niin kuin sen oikea tapa tuntea. Ja mä ajattelinkin, että mulla on syytä viljellä tätä surun tunnetta itsessäni. Ja mä nyt voisin antaa enemmänkin esimerkkejä, kun tämä on semmoinen asia, mikä ihmisistä ei ole kovin intuitiivista. Tämä ei niin kuin tuntuu niin kuin oudolta, että no joo, kyllä meillä on velvollisuus niin kuin käyttäytyä kohteliasti ja sivistyneesti vaikka hautajaisissa. Mutta sitten miten nyt sitä omaa tunne-elämää voisi niin kuin pakottaa? No kyllä sitä voi viljellä tietyllä tavalla, sitä voi ohjata pitkällä aikavälillä. Psykoterapiassahan tätä tehdään jatkuvasti, että pyritään niin kuin, haitallisia elämää ongelmoittavia tunteita niin kuin vähän tukahduttamaan tai työstämään ja sitten ehkä niin kuin viljelemään jotain muita tunteita. Se on niin kuin ihan asiaan kuuluvaa ja mun tunteiden viljely nyt oli sitten tämän kirjan kirjoittamista. Myöskin yksi toinen voimakas tunne, minkä mä muistan hyvin ja johon mä pääsin käsiksi, kun mä kirjoittelin noita viimeisiä lukuja,
oli tunne viimeisinä viikkoina. Huukohan makasi viimeiset viikot siellä happimaskissa 3 viikkoa ja 3 päivää. Ja me vaimon kanssa vuoroteltiin sitten sairaalassa myöskin osittain sen takia, että koronasyistä ei katsottu hyvälle, jos siellä 2 oli yhtä aikaa. Niin mutta silloin kun ei ollut siinä Huukon sairasvuoteen vierellä, oli yksin kotona, niin se oli tosi ahistavaa jotenkin olla siellä yksin kotona. Ja siihenkin ahistukseen mä olin vähän niin kuin tyytyväinen, että mä pääsin kiinni, kun mä kirjoitin sitä lukua niistä viimeisistä viikoista. Että mä sain kiinni niistä mun niin kuin asianmukaisten tunteiden langanpäistä ja pääsin niihin jälleen takaisin. Sä sanoit vielä, että sä oot tahallaan viljellyt tätä surua ja sä koet sen velvollisuutena, niin miksi? Minkä takia tällainen suru olisi, miksi meillä olisi velvollisuus viljellä sitä? No tää on vaikea kysymys ja mä en ihan tiedä, koska velvollisuus on aina jotakin ihmistä kohtaan. Michael Colby, jonka kirjaa Grief, A Philosophical Guide, lainaa paljon tuossa kirjassa. Hän kirjoittaa, että me ollaan velkaa se ennen kaikkea itsellemme, koska surun kautta me integroidaan. Jos ajatellaan, että me kaikki kirjoitetaan mielessämme elämäntarinaamme. Ja nyt läheisen, tai sanotaan näin, että meidän elämän tarinalle tärkeän ihmisen kuolema, koska se ihminen ei ole välttämättä läheinen, mutta se on meidän elämäntarinalle jotenkin tärkeä se ihminen. Semmoisen ihmisen kuolema sekoittaa jotain meidän elämäntarinassa. Se repii siitä sivuja irti tai sotkee niitä sivuja, jolloin meidän täytyy kirjoittaa sitä meidän tarinaamme pikkusen uudestaan. Niin tämä suruprosessi on semmoinen, missä me integroidaan, me kirjoitetaan ikään kuin sitä meidän elämäntarinaa tietyltä osin uusiksi ja integroidaan sen ihmisen menetys siihen tarinaamme. Ja tätä kautta sitten me opitaan tuntee enemmän itseämme ja itsetuntemus on tärkeää, jos me halutaan olla hyviä ihmisiä. Tämä on niin kuin sen Kolbin tämmöinen teoria. Mutta mä en päässyt irti siitä ajatuksesta, että mä oon velkaa jollain tavalla myös sen pojalleni, koska meillä on velvollisuuksia kuolleita kohtaan. Jos me ollaan annettu joku lupaus meidän omaisille vaikka sairaanvuoteen vieressä, niin kyllä me ajatellaan, että meillä on velvollisuus pitää ne lupaukset senkin jälkeen, kun heitä ei enää ole. Ja mä ajattelen, että kyllä mulla oli Huukollekin, mulla oli häntä kohtaan velvollisuus surra. Ja mä kirjoitin tästä Kolbille itselleen ja hänkin sitten sanoi, että hän on tullut tämän kirjan jälkeen vähän niihin ajatuksiin, että oot sä ihan oikeassa. Kyllä se voi olla velvollisuus myös sitä ihmistä kohtaan, koska se osoittaa sen ihmisen arvon ja merkityksen meidän elämässä. Niin, tätä voi sanoa vähän laajemminkin just tunteista, että ne osoittaa toisille ihmisille ja itselle sen, mitä me pidetään arvokkaana. Tunteet on ikään kuin, ja jälleen kerran, mä puhun nyt tästä moraalisesta näkökulmasta, että ei pidä puhua liian terapeuttisesta näkökulmasta tunteista, vaan myös tästä moraalisesta näkökulmasta. Tunteet on tällainen linssi, joka näyttää meille asioiden arvon. Ja sen takia se on moraalinen kysymys, että mitä me ajatellaan tunteista, koska silloin se tunteet oikeassa tilanteessa, niin kun ne tunnistaa sen asian arvon, mikä sillä asialla on. Ja se minkä takia voidaan ajatella, että sun pitää surra, on se, että Huukolla ja sen elämällä oli niin kuin valtava arvo. Ja jos se ei herätä tunteita, niin silloin se sun tapa tunnistaa arvoja siitä maailmasta ei skulaa. Ja tämän takia se moraalinen tunteet on ikään kuin tapa, miten se ihminen on suhteessa tämän arvotodellisuuden kanssa. Mä en osannut selittää sitä noin hyvin, mutta sä sanoit sen äärimmäisen hyvin. Jatka sä aplodit. Ihan oikein, ihan oikein. Hyvä. Ainoaksi nyt taitaa jäädä, mutta vielä yksi juttu, mikä mua kiinnostaa. Siis tästä kirjastahan voisi poimia niin kuin paljonkin teemoja ja me ollaan monista keskusteltu, mutta otetaan vielä yksi kolmas teema, joka liittyy nyt siihen, mitä sä myös kirjoitat tässä kirjassa. Eli sä sanot, että et kokenut sopivaksi tai asiaankuuluvaksi niin kuin rukoilla sitä, että Huuko paranee. Tämä on aika kiinnostava huomio ja kiinnostava juttu, koska aika monet varmaan sanoo, ja monissa piireissä ajatellaan, että nimenomaan, että sun niin kuin pitäisi, ja aika ankarastikin vielä niin kuin rukoilla sen puolesta. Niin minkä takia sä ajattelet näin? Niin, jos ei täällä vielä kaikille ole selvää, niin on helluntaitaustainen kristitty ja tämmöinen karismaattinen hengellisyys, missä rukoillaan sairaiden puolesta, on ollut hyvin normaali osa niin kuin mun todellisuutta jo pienestä pitäen, vaikka nyt en ole varsinaisesti muista nähneeni yhtäkään semmoista selvää parantumisihmettä, mutta samalla aina uskoin, että niitä on. Ja
2014, kun oli Oxfordissa yhdessä konferenssissa, niin tutustuin tämmöiseen Greg Kieneriin, joka on tutkinut nykyajan ihmekertomuksia tarkemmin kuin kukaan muu viime vuosikymmeninä, ja häneltä on ilmestynyt 2 semmoista paksua järkelettä ja sitten niiden pieni tiivistelmä, jonka nimi on Miracles Today. Ja mä juttelin Keenerin kanssa myöhäiseen yöhön, ja hän on hirveän vaikuttava persoona. Hän on siis semmoinen Nuhane Hintelä arkkinörtti, joka niin kuin asuu jossain kellarissa ja kirjoittaa hirveän paksoja pumaskoja siellä. Hän niin kuin aidosti kiinnostui näistä ihmistä, että tapahtuuko näitä oikeasti, ja hän alkoi niin kuin jäljittää niitä ensin tuttavapiiristä ja sitten paljon laajemmin ja näin poispäin. Hänenkin kanssa keskustellessaan niin kyllä niin kuin vahvistui, että kyllä näitä ihan oikeasti tapahtuu. On paljon semmoisia tarinoita, joita ei tieteellä voida selittää, vaikkakin olen sitä mieltä, että valtaosa niin kuin uskonnollisissa yhteyksissä tapahtuvista paranemisihmeistä on selitettävissä ihan tieteellä. Ja mä siis kiitin melkein päivittäin Jumalaa Hugosta ja rukoilin aina näiden ohimenevien flunssien ja keuhkokuumeiden paranemisen puolesta. Mutta jostain syystä mulle oli vaikeaa rukoilla, niin kun mä en oikein osannut rukoilla sen niin kun täydellisen parantumisen puolesta, sen, että Hugo ei enää sairastaisi mukolipidoosia, että jotenkin hänen entsyyminsä alkaisi yhtäkkiä toimia oikealla tavalla. Kirjan ehkä pisin luku kertoo siitä, että miksi mä nyt sitten en niin kuin palaavasti rukoilu, koska se ajatus on vähän tämmöinen, että jos mä oikeasti uskon, että tarpeeksi rukoilemalla ehkä Jumala saattaisi tehdä ihmeen, niin jos mä oikeasti rakastan poikaani, niin eikö mulla nyt ole aika iso vastuu sitten niin kuin rukoilla niin usein ja niin paljon kuin mä vaan ikinä pystyn. Ja yksi mun vähän semmoinen niin kuin kiusallinen ajatus on se, että ehkä mä en halunnut tätä taakkaa harteilleni. Että se tuntui liian raskalta se ajatus, että jos mä vaan tekisin sitä tarpeeksi, niin mä jotenkin pystyisin liikuttamaan Jumalan kättä. Että vaikka mä pidin niin kuin sitä äärimmäisen epätodennäköisenä, että Hugo paranisi, niin mä ajattelen, että voi ajatella, että jos sä annat niin kuin pienenkään promille mahdollisuuden, että näin saattaisi käydä, niin eikö silloin olisi jotenkin niin kuin vastuu niin kuin rukoilla lakkaamatta, niin kuin Raamattu kehottaa. Tämähän laajenee aika nopeasti, siis siksi miksi mä nyt kiinnitin huomiota tähän ongelmaan on tällainen, että jos me nyt ajatellaan, että me voidaan tällainen kontrafaktuaalisesti niin rukouksella vaikuttaa asioihin, niin tästähän silloin seuraa se, että aika monet sellaiset asiat, mitkä ei ole meidän hallinnassa, niin itse asiassa onkin semmoisia, jotka on jossakin määrin meidän hallinnassa. Ja sitten jos ne on meidän hallinnassa, niin meitä voidaan moittia niistä. Niin on meillä vastuulla myös silloin, ja jos me ei kanneta vastuuta, meidän voidaan moittia siitä. Niin, että esimerkiksi jos on niin, että me voidaan rukoilemalla kontrolloida sotien lopputulosta, ja sitten jos me ei koko ajan tehdä sitä, niin sehän kertoo meidän arvoista jotain. Sehän kertoo siitä, että me arvostetaan enemmän vaikka mun omaa työpaikkaa tai mun omaa perhettä tai jotain muuta. Tai sen Netflixiä, jota mä katson aika paljon kuitenkin sitten näidenkin viimeisten viikkojenkin aikana. Niin, että sen sijaan, että me käytettäisiin kaikki se aika, mikä meillä on käytettävissä, niin esimerkiksi sen puolesta rukoilemiseen, että Jemenissä tilanne paranisi. No aika harva kuitenkin ajattelee, että näin pitäisi tehdä, vaikka aika moni uskoo samanaikaisesti, että me voitaisiin rukouksella vaikuttaa tällaisiin asioihin, niin musta tämä on aika kiinnostava ilmiö. Joo, tämä on niin, tästä jo niin kuin filosofitkaan on hirveästi kirjoittanut, niin kuin eilen todettiin, kun Dönerillä tätä tilaisuutta mietittiin. Tuo oli niin hyvin sanotettu, että mä en siihen lisää mitään, mutta mä tuon tämmöisen niin kuin myöskin sekulaarin näkökulman tähän esiin. Mä muistan yhden kaverin, ja mä otin tämän itse asiassa kirjasta pois. Yksi kaveri sanoi näin, että ja hän ei ollut minkä sortin uskovainen, hän sanoi, että jos hän olisi tuossa tilanteessa, niin hän kyllä niin kuin kaivasi kaikki kivet ja kannot ja niin kuin etsisi jonkun niin kuin parannuskeinon, joka varmaan hänen kohdallaan nyt tarkoitti sitä, että hän googlettaisi niin kuin näpit verille kaikenlaisia niin kuin vaihtoehtoisia kristallihoitoja ja sun muita. Niin kun sitä alkaa miettimään, että onko se nyt sitten oikeasti hyvää ajankäyttöä tämmöisessä tilanteessa, missä sun lapsella on niin kuin rajallinen elämä, niin ei se nyt niin kuin tunnu kovin kypsältä ja viisaalta niin kuin käyttää hirveästi sitä aikaa siihen. Et toisaalta sitten, niin kuin jos uskoo tämmöiseen, niin kuin että rukoukset voi vaikuttaa asioihin, niin yhtäältä näyttäisi, että siinä on jonkunlainen vastuu tosiaan rukoilla, mutta samalla sitten niin kuin se viisaus siinä, että milloin se menee
liian pitkälle, milloin olisi hyvä keskittyä niihin yhteisiin hetkiin, mitkä on vielä jäljellä ja olla yhdessä, kuinka paljon olisi hyvä niin kuin, yrittää niin kuin, edistää sitä omaa elämäänsä, niin kuin mäkin kirjoitin väitöskirjaa koko Huukon elämän ajan ja sairaalan käytävillä paljon naputtelin, että missä määrin, miten se aika olisi hyvä jakaa. No tämä on vaikea kysymys, mutta ja siitä tuli ihan ok vielä siitä väitöskirjastakin. Kiitti. Mulla oli siis näppini pelissä tämän väitöskirjankin suhteen siinä mielessä myönnän. Mutta näin loppuun, niin sä sanoit tuossa aiemmin, että nostit kysymyksen tästä kuoleman jälkeisestä elämästä ja sen suhteesta tähän elämän merkitykseen. Niin sä sanoit tuossa, että sä oikeasti kyllä uskot siihen, että rukouksilla voi olla jotain tekemistä paranemisen kanssa, mutta uskot sä niinku oikeasti siihen, että on olemassa joku semmoinen asia kuin kuoleman jälkeinen elämä? Niin, kuinka paljon tässä nyt pitäisi kirjan juonta pilata? Mun ensimmäinen analyyttinen luku 4 on tämä, että mikä tekee vanhemmuudesta riskien arvoista, ja mä lainaan siinä yhtä, olikohan hän niin kuin Käpy, eli kuolleiden lasten vanhempien ryhmästä, joka kirjoitti näin, että kun mä kysyin siis ihmisiltä Facebookissa omalla seinälläni ja sitten eri ryhmissä, että kuinka paljon te mietitte sitä, kun te hankitte lapsia, että mitä jos se on vaikeasti sairas tai vammainen ja saattaa kuolla aikaisin. Harkitsitteko te sitä? Ja yksi nainen kirjoitti näin, että kun hänellä oli tullut, oliko monta keskenmenoa vai niin kuin silleen, että niin kuin syntynyt lapsi oli sitten kuollut hirveän aikaisin ja oliko sitten geneettiset syyt vai mitkä oli. Ja hän kirjoitti, että hän tietää pelaavansa huonolla kädellä ja niin kuin, mutta hän ei silti niin kuin kestä elää sen ajatuksen kanssa, että mitä jos hän ei yrittänyt. Ja hän sanoi näin, että hänen ystävänsä sanoi hänelle, että hope is eternal, toivo on ikuista. Ja sitten mä siinä luvussa käsittelen pikkusen toivoa käsitteenä ja mietin, että eikö toive ole toisaalta sama asia kuin toiveajattelu, että toivotaan, että joku menisi niin, vaikka ei ole mitään syytä ajatella näin. No itse asiassa ei välttämättä, koska toiveajattelu on semmoista toivomista, mitä vastaan faktat puhuvat. Mutta toivo on semmoinen asia, missä niin kuin, ollaan realisteja sen tilanteen suhteen. Tiedostetaan, että nyt on aika paljon vaikka evidenssiä, tai niin kuin, me ei nyt hirveästi voida sitä kuoleman jälkeisestä elämästä niin kuin sanoa. Mutta sitten toivo on semmoinen asia, no ajatellaan vaikka ilmastonmuutosta, koska mä käytän sitä siinä luvussa, että ilmastonmuutos niin kuin näyttää nyt olevan aika pysäyttämätön ja näyttää siltä, on hyvin todennäköistä, että se ilmastonmuutos, niin kuin maapallon keskilämpötila nousee niin kuin vaarallisen korkealle. Mutta silti niin kuin me toivotaan, että planeetta säilyisi elinkelpoisena vielä tuolla niin kuin etelämmässäkin kuin Suomessa ja työskennellään ja se eteen. Ja elokapinalaiset, jotka istuu Mannerheimin tiellä, ei ne ole toivottomia. Niillä on toivoa, että jotain voidaan vielä tehdä. Niin toivo voi siis kohdistua päämääriin, joiden toteutumiseen me ei välttämättä osata aina itsekään uskoa. Eli me pidetään niiden toteutumisen todennäköisyyttä niin kuin vähän matalempana vaikka kuin 50%. Mutta silti me voidaan mennä niitä kohti, me voidaan sitoutua toivomaan, sitoutua niihin päämääriin. Ja vähän tällä tavalla mä suhtaudun myös siihen kuoleman jälkeiseen elämään, koska mitä konkreettisimmin mä rupesin miettimään sitä, että minkälainen Huuko on siellä tuonpuoleisessa ja mitä yksityiskohtaisemmin sitä mietin, niin semmoisella niin kuin mielentilan tasolla ne ajatukset tuntui se ajatus, että mä saisin vielä poikani syliin, niin se tuntui niin kuin pakenevan hyvin kauas ja tuntuu hyvin epätodelliselta. Mutta silti mä voin sitoutua toivoon, että mä saan sen poikani syliini vielä. No, mulla ei ole nyt tuohon enempää sanottavaa. On hyvä mun puolesta lopettaa tuohon. Kiitos, Aku. Tavoilleni uskollisena oli niin paljon säädettävää tuossa ennen tilaisuutta, että loppusanat jäi kirjoittamatta, mutta haluan sanoa, että mä oon sanonut näin, että meidän perheelle niin kun meillä oli varaa ottaa vastaan kuolemansairas lapsi, koska meillä
oli kaikki sisäiset ja ulkoiset coping-resurssit tässä tilanteessa elämiseen. Meillä oli äärimmäisen hyvät perheet, paljon läheisiä ja seurakuntalaisia, jotka huolehti meistä, ja myöskin uusi lastensairaala melkein rakennettiin meitä varten, ja siihen oli vaan meiltä varten ajomatka. Ja monet ihmiset tosiaan vuosien varrella auttoi meitä. Meillä oli mahtavat hoitajat ja Hugon fysioterapeutti, jonka viikoittainen vierailu oli aina tärkeä hetki meille, ja Lena itse asiassa tapaskin Hugoa useammin kuin kukaan muu minun ja vaimoni Minnan lisäksi. Niin hirveän monet ihmiset on myöskin ollut mukana tässä kirjankirjoittamisprosessissa, ja haluan vaan siis sanoa, että mä oon äärimmäisen kiitollinen kaikille teille, jotka olette ollut meidän elämässä mukana ja Hugon elämässä mukana. Ja kiitos teille kaikille, että tulitte.